break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Otetaan sopiva kuvakulma tähän. Vittu mikä? Tää on erittäin hyvä kuvakulma. Tän pienessä tykkää. Mä otan itsekin. Mulla on jo nyt hienoa. Tämä oli niin suola. Joo, niin oli. Onko se missä se? Se on tossa täällä. Mä oon juuttunut tähän asentoon. Tässä. Sä saat päättää miten se on. Herra jestas. Hyvät. Mä löin äsken tätä Helsingin keskustaa. Näyttääkö mä hyvältä? Näyttää. En mä tiedä. Okei, näyttääkö tänne, jos nyt pitäisi saada? Humska just cheered 45 pittuja. Wow, kun se rikastuu. Sairastervoilu on kielletty. Tervoile sun vaimon kanssa. Sairasterveily on tällä kanavalla äärimmäisen kiellettyä. Moro Juunas. Moi moi moi. Siis saa terveillä mut niinku hyvän maan rajoissa. Mulla on tosi pitkä torso. Niinku, mulla on tosi pitkät vitun jalatkin. Mä oon ihan vitun pitkä. Siis mulla ei oo torsoa ollenkaan, mä oon vaan jalkaa. Siis tätä on kysytty niinku vaikka kuinka kauan tätä liveä. Niin onkin. Mä sanoin tästä Discordissa, niin kaikki pelit on aprillin vila. Siis mun äiti huijasi mua aprilliksi. Tässä liikkeelle täällä ohjelmassa. Henksu näyttää muut liikkeelle. Mä ajattelin kyykkyy. Kyykkyy vetää. Sit varmaan tätä RDL. Ja sitten bulgarialaista ainakin. Nää vois olla meidän. Silleen niinku... Ainakin Mulla ei oo huomenna aamuvuoro, mutta tiedätkö mulla on aamuvuoro. Otapa keskiviikko. Mitä viime on? Lämmitellään vähän tällaista liikausta. Okei. Ne vääntää jalkaa, niin kyllä näyttää paremmin. Muut. Nyt rentää vaan yhtä pakaraa. Tää on se pakara, mitä Pitää ulkopuolella. aina vaihtaa. No jos te näette meitä julkisilla, niin sit kattokaa vaan sitä yhtä puolta. Mä aina kun mä katson peilistä, niin mä katson sitä toista puolta, niin mä silleen Sitten on pakarana. Kanan koivelta. Miksi vauva lisää painot? Vähän lämmittelyä. Seksikää. En tiedä. Kire tuli leikkimään. Ai mulla alkoi nyt turbottaa ihan sikana. Ei, mä en ikinä tee tätä treeniä. Tää on vasta lämpää. Kohta mennään tonne ihan oikealle painoille. Joo, tää on vähän tämmöstä esittämistä. Sitten mennään tekee se treeni. Koska ei me nyt liveissä voida tehdä kunnon venyttelyä. Mä voitais, mutta... Mä venyttelen harvoin. Mun autolamppu on se, että mä kävelen salille 3 kilsaa. Se on ihan hyvin. Jos mä sit muutama menen juoksuun. Milloin mä Henksu voin tulla käymään? Välillä mä treenaan venyttelen, jos mä menen kaverin kanssa. Sä voit tulla käymään ihan milloin vaan. Sä voit tulla käymään vaikka ensi viikolla. Pitää. Sitten kun mä oon kotona. Meneekö samaa matkaa? Turvatus. Sun kenkännahat on auki. Oh no, tulkaa pelastaa. Tulkaa joku solvimaan nää mun puolesta. Oh no. Oi vittu. Push. Saiko sä tämmöistä katsoa mielestä? Jos sä oot persoonallinen. Yksi Suvi ja mitään. Mitä sä haluat, Tuubi? Saako iridetettyä leukaa? No joskus meinasin saada, mutta en kyllä enää. Mitä? Leukaa? Joo. Ai leukaa. Leukaa. Mä oon lopettanut sen treenaamisen, kun mulla ei näistä leukaa. Miltä sun hiki haisee?
Olipa hiljaista. Munikin haisee hyvälle. Munikin haisee ihan persekarvalle. Mulla ei hajua persekarva. Too strong. Aletaanko me kohta? Aletaan treenaan. Joo, aletaan treenaa. Me ollaan kyllä done. Moro Teemu. Olla. Mitä Henksu näyttää meille tänne? Itse asiassa me voidaan tässä tehdä niitä RD:llä. Tää solmu jää mahto. Tossa voidaan tehdä. Se 305 äkäläs nyt. Mitä se näyttää? No onkas nyt tulee ihan hyvä? Kyllä se alkaa olla ihan jee. No niin. Mä oon skotti make sure you make your tighten. Yes, let's go. Täällä on personal trainer. Heti menossa. Okei, siis chatti, älkää odottako todellakaan, että mä nostan mitään kauhean isoja painoja. On käynyt salilla aika paljon, mutta puolet siitä ajasta mä oon syönyt liian vähän kaloreita. Ja mä oon vaan ollut silleen, että mä haluan laihuttaa. Niin sen takia mä en pysty nostamaan ihan kauheasti, että mulla on vasta nyt alkanut silleen niin kuin kasvukausi ja kehitys. Plus mä oon ryypännyt just 2 päivää putkeen. Annetaan anteeksi. No niin, joo. Ollaan vähän kuuma. Teet sä kyykkiä? Joo, tehdään kyykkyjä tässä. On kyllä aivan kyykkäys. Nyt on perseen kasvukausi. Missä sitä on ollut levykoneita? Passapi. Irina, mä tiedän, mitä tää näyttää. Sä et sanoa, mitä tää näyttää. Tuo on vähän liian korkealla mulle, mutta toi on ihan hyvä, kun sä oot vähän mitään. Mä teen nyt ilman painoja, mutta on niinku lämmitys. Niin. Tolleen lähetään. Mä otan täältä jo. Oliko hyvä tyyli? Okei, hyvältä näyttää. Yes, hyvä. Sitten jos mä uskallan myöhemmin sun kanssa. Mä uskallan, että sä ei näy paljon. Kampo on 20 kiloa. Joo. Kalva salilive. Kyllä. Se on täällä. Nyt mä toteutan tän vihdoin viimein, kun Irina on munkaan. Kato. Hei vittu mun perse. Irina, sano mitä mun perse näyttää tässä. Näyttää hyvältä. Ei sieltä tuu mitään. Okei, tää on vähän paha, kun pitää varmistella. Mä oon tukihenkilö. Ei, onks täällä näitä? Mutta ehkä niitä ei kato pistää ääneen nurin. Ei, eikö kantsiin? Mä laitan nää aina. Tää on liian korkealla. Niin on. Siis mä en osaa käyttää tällaisia, kun mun salilla on niinku paljon helpommat. Mä vihaan näitä. Näitä ei vittuilee mulle. Onpa hyvä laatu. Tuo on parempi, kun tuo on tolleen käännetty. Miksi tää on näin tiukka? Vittu! Mitä tiukka kuusi. Let's go. Siellä on nyt 150 kiloa. 150 kiloa on siinä. 150 No ei vittu oikeesti. Irina, anna mun huijata. Aprillipila. Totta. Ei jumala, on liian korkealla. Mä laitan tän liian korkealla, kun että säkin teet. Mä uskon. Mutta eikö se tulisi niin taakse? Miten taakse? Ei, mä kelasin, että sä peruutat ihan kunnolla tänne taakse. Mitä chatti sanoo? Onks tää ihan... No, miltä näyttää?
Irene on kerran ollut ja kerran paikalla. No mä tulin tänne vaan henkiseksi tueksi. Ai, mulla lähti vaan maksuun. Pitäisikö tälleen treenata? Tykkäättekö? No niin, nyt jatkuu. Hetkeen. Mulla on niin vitun kuumaa. No niin. Vois meidän ottaa sit teepaita mukaan, kun menisit. Voitko verkkaa subista? Ei nyt oikein lähde. Pitää käydä parilla verkkotunut lisää. Meinas vähän tulla boob ulos. Strong glutes I like. I like heksu glutes. Ei oo tästä mennä näin päin. Tässä tulee vähän pohjaakin. Tää on niin korkea. Tehdäänpä nyt vähän, otetaan vähän vähemmän painoa tuohon. Mä oon yrittänyt voittaa kaikista. Mitä voittaa? Arvon noissa. Mä aina osaanko kaikki arvoja. Kevättä rinnassa. Irina pitää liveä. En mä tiedä, katsotaan lähdetäänkö me jonnekin tän jälkeen. Tai sit kyllä pianasta. Mä oon mun naama vielä tässä alla. Varmasti haistan. Irina sitten haistaa. Irina, mä kerron sitten, jos tulee pieru. What? Onneksi voi silti kirjoittaa toisella kädellä. Mä oon täällä pianodetektorina. Mua närästää. Muakin närästä vähän. Krappulatreeni. On kyllä niin vitun krappulatreeni, että huhhuh. En ole ikinä lähettää hiljaista chattia. Tehdä tätä hirveästi, kun mä oon aina vähän epävarma sitä formista, mut kyllä se niinku seuraavana päivänä tuntuu. Onko toisella puolella? Ei voi liikaa paljastaa. Vai mitä? Ei. Oi. Nyt tosta. Tää on hyvä. Kasvaako persettä näillä opeilla? Kasvaa. Mä oon täällä piilossa kanssa tekemässä. Mä en muista muuta monta. Mulla on vaikea pysyä laskussa. Ei kookki samalla kun hyvettää, niin ei pysy mukana. Oi saakeli. Kyllä liiku. Kokonaan mitä sä teet? Mä teen Henksun kanssa samaa. Nahtuu. Mitä testattikin naisille? Klitoris kasvaa. Äänihuulet alkaa lepattamaan. Lepattava klitoris. Noniin. Noniin. Yhteen.
Let's go! Mä ajattelin, että mä jään ihan syrjään, mutta ihan hyvin. Joo, PUBG:tä pelataan. Katsotaan yli huomenna. Eikö mä en oo nyt kotona, mä en pääse tietokoneelle. Mä pääsen vasta lauantaina tai sunnuntaina. Huhhuh. Irina. Iida Markkanen puhelimessa. Shit. En mä tiedä, pitäisikö me mennä tekee se penkki, mun jalat puhutaan Tehdään. Ja sit voidaan tehdä sitä reidin loitontajaa ja sit ollaan vetänyt jalat. Missä täällä on penkki? Eikä mikään reidin loitontaja, perse reidin loitontaja. Mun jalat on ihan muussia tällä hetkellä. Beast mode. Mun jalat on ihan vitun muussia. Niin tää on semmonen sopiva loppu meininki. Kyllä mä teen vielä lantion nostoja niinku. Mutta tää ei mene nyt lantion. Tää on vähän niinku lantion nosto, mutta toisinpäin. Onko? On. No on, joo. Lantiolla mä tästä nostan itseäni. Paremmin sivusta. Miten mä voin ottaa paremmin kuin te? Mä nostan itseä lantiolla tästä vähän selkäkyyrssä. Eikö niin ihan yrittää halata, että mä en ikinä halata. Oho! Tuntuuko paljon enemmän? Tuntuu. Nyt mulla alkoi vetää varpaista suunta. Ai vittu mun varvas. Onnistuuko mä nyt pääsen mun pakkarisalille viikkoon? Siellä pitää aina olla energiajuoma. Mä käyn viemässä Irina näin. Eikö niin vittu, miksi mä laitan nää kengät jalkaan? Missä sun reppua mulle? Se on tossa. Ah. Sulla on housut vielä. Ihan jäätävä perse. Jäätävä laatikko. Okei, nyt tulee pump check. Oho. En oo PayPalia ikinä käyttänyt. Pitääkö sinne juttu tehdä? Pitää valita. Tästä lähetät YV:nä viestiä Henksulle, että anna sun puhelinnumero, niin mä voin lähettää rahaa. Paljon kyykky, Henkka. Vitusti liikaa. Ei kehtaa nöyryttää. Oli ihan vitu hyvä workoutti. Niin Housut jalkaan. Tuli hiki ja Oli hyvä. Tätä me tarvittiinkin. Niin tuli just näin mun kroppakaan, jos mulla oli eilen ikävä